Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch. I'm hoping you fucking rest in peace. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Veloksi ja tervetuloa uuteen videon pariin. Milloin M16 tajuaa se, että mä en oo asunut 3 vuotta? Se ei edelleenkään vittu ymmärrä sitä, että mä en oo asunut 3 vuotta. Mä olen muutaman kerran sille sanonut, että mä oon asunut 2 vuotta. Mutta ei vaan halua ymmärtää. Mikä siinä on? Että se ei halua ymmärtää, että mä en ole asunut 3 vuotta. Mä olen asunut 2 vuotta. Ensi vuonna tulee 3 vuotta. Et. Milloin nää M16 ymmärtää nämä asian? Se on nyt 2 vuotta. Minä olen asunut yksin 2 vuotta. Enkä 3. Mähän muutin 2023 syyskuussa. Enkä 2022. Mitä se väittää? Kyllä minä asun vielä vanhassa kämmällä vielä 2022. Niin. Näin on. Miten se voi olla mukaan niin vaikea ymmärtää tai tajuta, että mä en oo asunut vielä niinku 3 vuotta. Mut joo. Se on moro.